Hei kaikki, minä olen Päivi. Pyhäinpäivä on kristillinen pyhimysten, marttyyrien ja vainojen muistopäivä, jonka juuret ovat keskiajalla. Tällä kertaa selvitämme, mitä perinteitä liittyy suomalaisten pyhäinpäivään. Tiedätkö, mitä ovat köyrimöröt, köyrijättäret, kekripukit, kekrittäret ja runsauden haltijatar? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Alun perin pyhäinpäivää on vietetty ensimmäinen marraskuuta, mutta Suomessa sitä vietetään nykyään aina lauantaina, joka on aikaisintaan 31. lokakuuta tai viimeistään 6. marraskuuta. Pyhänpäivän vietto siirtyy lauantaille vuodesta 1955 alkaen. Nykyisessä pyhäinpäivässä yhdistyy kaksi keskiaikaista kirkollista juhlapäivää. Kaikkien pyhinpäivä ja kaikkien uskovien vainajien muistopäivä. Päivään liittyy myös muinaissuomalainen kekrijuhla. Suomalaisten vuosi vaihtui ennen vanhan perinteisesti syksyllä, kun sato oli vasta korjattu ja syksyn työt saatu päätökseen. Tällöin juhlittiin kekrijuhlaa. Alun perin kekrijuhlalla ei ollut määrättyä ajankohtaa, vaan jokainen kylä ja talo on juhlinut sitä omaan tahtiin. 1800-luvulla kekrijuhla liitettiin kuitenkin osaksi kristillistä pyhäinpäivää ja muinaissuomalaiset perinteet sulautuivat yhteen kristinuskosta peräisin olevien merkityksien ja perinteiden kanssa. Monissa maissa pyhäinpäivää vietetään riehakkaana Halloween-juhlana, jolloin uskotaan vainoja henkien ja kummitusten olevan liikkeellä. Vanhoissa suomalaisissa kekrijuhlien uskomuksissa on samoja piirteitä, Halloween ei ole kuitenkaan karnevaalina kovinkaan merkityksellinen Suomessa, vaan pyhäinpäivää vietetään rauhallisesti ja hartaasti. Pyhäinpäivänä kirkoissa sytytetään kynttilä vuoden aikana menehtyneiden seurakuntalaisten muistoksi. Moni suomalainen käy myös sytyttämässä kynttilöitä ja viemässä talvikukkia, kuten kanervia, omaistensa haudoille. Pyhäinpäivään liittyi ennen paljon taikuutta. Talo siivottiin, sauna lämmitettiin ja ruoka pidettiin koko yön pöydässä, jotta myös tuonpuoleisen vieraat saisivat nauttia talon vieraanvaraisuudesta. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mitä ovat köyrimöröt, köyrijättäret, kekripukit, kekrittäret ja runsaudenhaltijättäret? Entisajan kekriuhlan aikaan kummejaisiksi naamioituneet hahmot kiersivät talosta taloon ja vaativat kestitystä. Miespuolisia hahmoja kutsuttiin köyrimöröiksi tai sarvekkaiksi kekripukeiksi ja naisia kutsuttiin köyriättäriksi, kekrittäriksi ja runsaudenhaltijattariksi. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Miten sinä vietät pyhäinpäivää? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla.